Erkki on hiljaa! Ok. Hei, tässä on Annan talo, taidekeskus keskellä Helsinkiä. Mun nimi on Pirjetta ja työskentelen täällä Annan talossa. Nyt kun me kaikki joudutaan olemaan kotona, niin itse asiassa meillä on tällainen ihana kaikki kotona näyttely Annan talossa, johon teillä kaikki on mahdollista päästä mukaan virtuaalisesti. Eli tällä kanavalla tapaat Annan talon opettajia, siellä tehdään taidejuttuja ja erilaisia muita sisältöjä, joten kannattaa seurata, mitä kaikkia ideoita sinne kotiin tekemiselle täältä löytyy. Eli pysykää kanavalla! Mä kerran menin esseen, pulli kanan sipsit eteen. Mä hotkan sinne naamaan, ikinetu siellä spidist sama. Se oli tosi jammi, se oli tosi nammi. Se oli ihan parasta, enemmän hiilareteet saa siis kalasta. Sitä saa raflas, nimeltään Hesse. Sitä haluu jopa naapurin Pete. Sipsit. Nyt mä massuun hipsit, tää ei oo vitsi. Ja kun kana sipsit mä naama vedän, sitä tiedän et mä enän täysin. Kun kana sipsei mä näykin. Kana sipsit. Kana sipsit, yeah.